No niin. Tähän. Eemi on siellä suklaamunien syönnissä ja pitää tässä laitella saana lämpiä. Kyllä se on nuoma palannut tuossa. Ei sille mahan mitta. Nuoma on kerähtänyt tuolla kevät aurinkossa. Sitähän sillä kyseltiin jo, että jotkut kyseillä on aina, kun tuota minä vaimoa härneen vidillä tai muuta, että no milloinko se ero tulee, milloinko se vaimo jättää, niin eihän se nyt hyvät ihmiset kuule niin herkässä ole, että niin herkässä kuitenkaan ole, että tuota meikäläisen tuota vaimo lähti sen takia, kun meikäläinen heittää huumoria. Ei hyvää päivää. Sehän vaimo elää, kato niin. Sehän on tyytyväinen. A. Se sai kikulia. B. Minä tuun leivän pöyttää. C. Taas se sai kikulia. D. Taas minä tuun leivän pöyttää. Niin tuota, sehän on tyytyväisellä hyviä asiat. Ei siihen ei paina niinku, siihen ei paina mikään niinku semmonen, että meikä heittää niinku tällä huumoria ja vähän kiusaa, että se kuuluu tähän asiaan, kato hei. Ei se niin nirppanokka tuo minun vaimo kuitenkaan. Pikku huumorista hei. Ei oo semmoista videota, ei oo, että minkä takia minun vaimo lähti sitä. Päinvastoin. Se vaan parantaa suhdetta, kun heitetään vähän huumoria. Kyllä huumoria pitää olla. Eemikki on tänne tullut saunan lämmityksessä. Saana laitetaan nyt pääsiäis saana tulille ja näin nykkästi. No niin. Sitten illalla taas niin vaimon kanssa niin lapset nukkumaan ja tuospa hetekkalaa sänkyjouset narissa. Semmonen ero korkeintaan tulee, että tuota, se sänky narissa, siinä on se ero mitä tulee. On niitä semmosiakin säälittäviä, tuota, niin, jotka elää semmoisessa suhteessa, että ne ei saa piparia. Piparia ei tule, niin ollaan vaan. Kyllä tässä rakkaus kestää sun. Rakkaus kyllä hoitaa homma. Höpö. Semmoiselle voi sanoa, että höpö. Se pitää piparia tulla. Seksiä pitää olla. Ei. Mutta nämä on ressukoita, kun ei. Semmoiset on ressukoita, semmoiset miehet, jotka ei saa piparia suhteessa. Mutta kun miehen valta sanoo, että nyt haarat auki, niin se tapahtuu. Haarat auki. Se pitää olla miehen valta, muistakaa se. Niin kuin minä olen sanonut aikaisemmin, niin miehen valta kun on, niin kyllä piparia tulee. Mutta sitten jos alistuu semmoisessa ressukas ja joutuu olemaan ilman piparia, niin naisen käsky alla, niin ei tule mitään. Ei pelkkä rakkaus silloin riitä. Muistakaapa se. Mutta ei se minua haettu. Meikäläinen höllää niidenkin puolesta, jotka ei saa. Minä pistän niihin nyt puolestani murikka tai suvaan lihaan. Mutta nyt me laitetaan saalan lämmitykseen ja ei muuta kuin näihin kuviin ja näihin tulee.